Tällä videolla näytetään, miten esitysilmoitus tehdään, miten teoshaku toimii ja miten voit hyödyntää aikaisempaa esitystäsi uuden esitysilmoituksen pohjana. Kun olet esiintymiset kohdassa, paina uusi esitysilmoitus -painiketta ja valitse haluamasi kokoonpano. Valitse ensin, oliko esiintyminen live- vai striimiesiintyminen. Jos se oli molempia, tee ensin ilmoitus live-tapahtumasta ja sen jälkeen erillinen ilmoitus vielä striimikeikasta. Alueet tilitetään eri tavoin, joten niistä täytyy tehdä omat ilmoitukset. Valitse sitten esityksen päivämäärä ja esityspaikka ja tapahtumajärjestäjä. Aloita kirjoittamaan esityspaikan nimeä tyhjään kenttään ja valitse avautuvasta listasta oikea esityspaikka. Jos lista on pitkä, oikeassa reunassa on vierityspalkki. Vieritä palkkia ja katso vielä lista kokonaan läpi. Jos esityspaikan nimeä ei ole kuitenkaan listalla, voit lisätä sen valitsemalla Anna muu esityspaikka. Tästä pääset tekemään myös ilmoitukset esiintymisistä ulkomailla. Kun lisäät esityspaikan, ja jos järjestelmä tässä kohtaa ehdottaa sinulle myös tapahtuman järjestäjää, niin voit valita sen lomakkeella. Jos ei, niin voit lisätä tapahtumalle järjestäjän. Ala taas kirjoittaa tapahtuman järjestäjän nimeä tyhjään kenttään ja valitse avautuvasta listasta oikea järjestäjä. Jälleen jos listasta tulee pitkä, oikeassa reunassa on vierityspalkki ja voit katsoa listan kokonaan läpi. Jos järjestäjän nimeä ei ole listalla, voit lisätä sen valitsemalla Anna muu järjestäjä. Jos et tiedä, kuka tapahtuman järjestäjä on, lisää tietoihin se henkilö tai taho, kenen kanssa sovit esiintymisestäsi. Anna tapahtumalle nimi. Jos tapahtumalla ei ole virallista nimeä, voit kirjoittaa kenttään esiintyjän nimen ja esiintymispaikan. Jos olet DJ, laita ruksi kohtaan esitys oli DJ-keikka. Kun kaikki tiedot on täytetty, voit painaa jatkaa.